Tiedän näkyykö tässä hyvin, mutta täällä on ihan järkyttävät huopatakut täällä Turkissa. Mutta tällä aineella suihkutellaan ne ihan oikein tosimäräksi. Ei hangata, mutta painellaan niin, että se aine menee sinne turkkiin. Annetaan sen vaikuttaa hetken aikaa. Ja sitten käydään kamman kanssa läpi. Jos on tosi pahana, niin avaat sormin vähän. Mut ihan vaan kamman kanssa. Ei tarvitse käyttää saksia ollenkaan. Ne aukee. Takut aukee ihan näin vaan. Vaikka on huovatakkuja, niin niitä ei tarvii repiä auki.